Joo, sitähän tuli tämmönen uistinlahjoitus. Joku lähetti. Siinä on Jikejä. Tuomosta. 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 Ja Tuomosta. Siinä on varmaan kuhillekin koetta, mikä puru. Niitä laitetaan sinne sitten tänne ikikokoille. Laitetaan tilaa loppua tuossa rasissa jo kesken. Sitten tuli tuommoinen. Tuommoinen vaappu. Lippa. Tuommoinen. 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 Ja tuo. No ei mitään, kiitos vaan lahjoituksesta ja eiköhän niitä testailla. Testailla näitä, että mitä niillä tullut. Laitetaan tänne pakkiin näitä ja tuosta voi jäädä pienempiä laittaa tuonne ja alkaa tämäkin pakki täyttyä. Onhan noita nyt pari pakkia alkaa olla täällä uistimia. Eiköhän näillä tuossa eteenpäin piästä. No ei mitään. Iso kiitos lahjoituksesta ja lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.